Hyvää huomenta, muruseni, tai hyvää päivää. Että ihan palot päälle, että näette minut. Laittava lumman kylmä vesi antapukselle ja sillä mennään. Joo, mä lähden kohta vähän lenkkeilemään kaverin luokse. Nyt vähän auttelemaista pihahommissaa. Missä pihan hommissa häntä auttelemaan. Dosetissa tiistain kohdalla uomuliekkeet. Noin. Mutta likkon mä tulin. Vettiin tuo antapuksen tabletti ja jopa sitten se kun se on lionut tarpeeksi. Joo, tosissaan tilasin eilen yllätyspaketin, sellaisen hienon, hyödyllisen, mikä ensi kesänä tarviin, sinne kun mä lähden sinne eräretkelleen. Mä homman pikkuhiljaa sinne tavaroita. Nyt mulla on hommattu oma kupussit, 2 kappaletta ostin, kun sai halvalla. Yks tosissaan tarvii vaan sinne. Sitten mulla on Tiiossa vaelluskengät. Ne käy maksamassa tässä ensi viikolla poikkeja. Tänään ikään. Hyvä on. Tanttaa mennä vaan. Mutta minäpä kuvaan taas videoita tänään, muruset. Pitää pudottaa yksi. Kirkkoriton mennessä tuohon postilaatikkoon postin. Että lähtee edunvalvojalle, niin. En hommaa sitä projektia ottamaan hommaa erätarvikkeita sillä rahalla. Näin ikään. Onks lähtö? Mutta minäpä toivotan kaikille hyvää tiistainpäivän jatkoa. Ja palataan videoiden iäri. Moikka!